No niin, tervetuloa apologia maistiais maistiaishaastatteluihin. Tänään meillä on Vesa Ollilainen täällä vieraana. Tervetuloa Vesa. Kiitos, kiitos. Vesa on tutkija STIllä Suomen teologisessa instituutissa ja myöskin täällä kansanlähetyksellä töissä. Tuota, Vesa, sulla on puhe tuolla apologia sinne ekan päivänä ja siinä kuvauskentässä sanot mielenkiintoisesti, että, että monet joutuu kärsimään, kun totuudesta luovutaan. Pystytkö avaamaan vähän? Sano joku esimerkki vaikka historiasta, milloin näin on käynyt. No se perusajatus on siis siinä, että kun me luovutaan totuudesta, niin, niin se aiheuttaa inhimillistä kärsimystä, aiheuttaa traagisuutta, tragedioita ja, ja tota, varmasti myös synnyttää meissä sitten myös vihaa, kun sitä vääryyttä tapahtuu. Esimerkki. No ehkä yksi tämmöinen tulee mieleen... Koska vuotta suurin piirtein, ehkä vähän enemmän, niin tota eduskunnassahan keskusteltiin silloin hedelmöityshoitolaista. Mm. Ja tota, silloin ne kansanedustajat sitten, tai osa heistä sitten kovan äänen argumentoi siis siitä, että ei ole mitään väliä, että onko se biologinen isä tai äiti, että kuka isää tarvitsee. Ja sitten se meni vähän melkein sillä tavalla, että oliko se Ylen keskusteluohjelma mistä siitä semmoisia näkemyksiä esitettiin. Ja sitten mä Sappailin eteenpäin, en mä sitä kauheasti jaksanut katsoa seuraavalle kanavalle, mä muista mikä se nyt olikaan. Niin kuinka se ollakaan? Siellä oli ohjelma, äh, tai se oli ohjelmasarja, jossa niin kuin jokaisessa jaksossa seuratti jotain suomalaista aikuista, joka oli etsimässä biologista isänsä tai äitiinsä. Olisiko tässä jaksossa ollut nainen, joka, joka haki, äh, olisi Etelä-Amerikasta isä, että se oli meri, merimies ja sitten se oli tullut Suomeen ja sitten tavannut suomalaisen nainen ja sitten se nainen tullut raskaaksi ja mies lähtenyt ja, ja, hän on siis ollut ihan ilman isää ja, ja, ja tota, nyt niin kuin valtava semmoinen isän kaipuu ja, ja, ja jotenkin niin hukassa oman identiteettinsä kanssa, että kuka mä oon ja mistä mä tuun ja kaikki tällaiset asiat pinnassa sen jakson äärellä. Se oli valtava kontrasti, että tuolla poliitikot sanoo, että ei sillä mitään väliä. Sitten sulla on yksi ihminen siinä, joka kantaa suurta taakkaa sydämessään siitä, että hänen elämässään ei ollut, ollut läsnä tätä isää. Siinä tuli hyvin konkreettisesti vastaan se, että kun kielletään tämmöinen siis moraalinen, biologinen totuus, että psykologinen totuus, että on merkitystä, että on biologinen isä ja äiti läsnä lapsen elämässä, niin, niin tota, siitä seuraa semmoista. Se on hyvin pienessä mittakaavassa se, mutta kuitenkin aika konkreettinen tapaus. Eli hyvin tämmöinen ironinen, samalla traaginen Ää, tapaus, että eduskunta lainsäädännöllä pyrkii lisäämään sellaisten ihmisten määrää, jo jolle biologinen isä tai äiti on täysin tuntematon syntymästä asti. Eli biologiset nais naisparit tai miesparit voi saada ää, tota lapsen niin, että se biologinen jompikumpi vanhempi jää siitä ulos kuvioista. Ja samaan aikaan sitten ohjelmassa henkilön yksi keskeisimpiä aiheita, että kuka minun isäni on tai mm. kuka minun äitini on. Joo, kyllä, juuri niin. Nyt itse asiassa tulee mieleen tästä joku kuukausi sitten, luin ihan vastaavanlaista tarinaa, siis luin, en, en nähnyt telkkarista, missä joku tämmöinen modernin arvomaailman naishenkilö sitten sen kanssa tuskaili, että kun lapsi kysyy koko ajan kysymyksiä tästä isästä, joka ei ole läsnä, mm. siis hyvin pienestä pitäen sitä ihmettelee, yrittää löytää selityksiä sille. ja on jotenkin ristiriitassa se äiti sen kanssa, että kun tämä on se arvomaailma, mikä sanoo, että ei ole mitään, ja hän sen mukaan toimii, ja se lapsi toimii ihan toisenlaisessa todellisuudessa, joka täysin rikkoa sen hänen ajattelunsa, ja hän on selkeästi hukassa itsensä kanssa. Että siis se ei ole vaan mikään menneisyyden kysymys sekä että sehän on ihan todellisuutta tänä päivänäkin, ja tulee varmasti lisääntymään. Mutta siinä on todellakin yksi esimerkki siitä, että kun tämmöinen selkeä, tähän todellisuuteen rakennettu arvo ja totuus kielletään, niin siitä seuraa tämmöisiä asioita. Joo. Tuta, liittyen tähän totuuteen, nykyään on aika muotia sanoa, että tota, jokaisella on oma totuus, omanlaisensa totuus ää, ja, ja, ja tota, yhteinen totuus jotenkin rapautunut. Niin mitäs kärsimystä tästä voisitte seurata just nykyaikana tai lähitulevaisuudessa? No ensinnäkin mä kyseenalaistaisin ehkä koko tuon lähtökohdan. Siis mä, mä sitä relativismi, mikä meidän ajassamme on, niin se rajautuu nimenomaan suhteessa historialliseen klassiseen kristinuskoon mm. ja suhteessa historiallisen klassisen kristinuskon arvomaailmaan. Eli jos sä sanot, että yksi mies plus yksi nainen kunnes kuolema heidät erottaa, niin no, täytyyhän kaikkien saada elää. Mutta sitten jos sä sanot, että, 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 muuta luolaan asumaan, koska planeetta pitää pelastaa, niin se on jee. Ymmärrätkö? Että siinä, kuin ihan, siinä on niin kuin tämmöinen, tämmöinen, puoli olemassa, eli siis mun mielestä sillä relativisoida ennen kaikkea tiettyyn suuntaan, mutta samalla sitten ajetaan tämmöisiä toisenlaisia arvoja. Olisiko tästä kesken, esimerkkinä voisi olla se, että esimerkiksi, että ihmiset ovat aika tiukasti sitä mieltä, että jos he ovat eri mieltä päiväräisen kanssa, niin se ei saa olla edes hänen totuutensa, että hän twiittaa että tota, toisella tavalla kuin kuin sitten monet, monet vaikkapa ää, tota, setan aatemaailmaan kallella olevat on mieltä. Eli se totuuden suhteellisuus ei ulotu siihen, että päivän saa viitata kuten haluaa. No sillä tavalla siis tulee semmoisena relativismin diktatuurina, kuten hmm. edes mennyt Paavi Benediktus 16 kutsui sitä ilmiötä, että sanotaan, että niin kuin kaikki on suhteellista ja se on se ainut totuus, mikä siellä saa olla. Ja, ja sitä vastaan ei saa sitten nousta sanomalla, että yksittäinen asia on väärin. Tuo on sinänsä hauska esimerkki, koska et siinä tulee taas myös esille se, mihin mä yritin tässä viitata, että sä et saa viitata, että tietynlainen seksuaalisen on toteuttaminen on synti, mutta sitten saadaan samalla kirjoittaa rauhassa vaikkapa, että lihansyöminen on syntiä, tai, tai polttomuottoriautolla ajaminen on syntiä, tai, tai ä, ä, rikastuminen on syntiä, tai jotain vastaavaa tämmöistä. Tietty sektori, millä kyllä ihan täysillä saa luukuttaa sitä, että mikä on oikea ja väärin. Ja to, sitten tiettyyn suuntaan turvaudutaan tähän, tähän niin relativisointiin, että niin antaa kaikkien kukkien kukkia, ei tuolla tavalla saa sanoa. Et tässä meillä on hyvin kahtia jaettu skitsofreeninen todellisuus. Et jotkuthan puhuu siis semmoisesta, no ehkä voisi puhua tämmöisestä uuspuritanismista tai arvoliberaalista fundamentalismista, joka niin hyvin vahvasti, hyvin ehdottomasti ajaa tiettyjä jotenkin kuin muodissa olevia arvoja, jotka tietysti ei liity vain ympäristökysymyksiin, vaan moniin muihinkin asioihin. Ja, ja siinä niin kuin on aivan ehdotonta, hyvin selkeää mustaa tai valkoista. Et tämä on ehdottomasti oikeana, tämä on ehdottomasti väärin. Et siinä niin kuin ei ole mitään kyse siitä, että sitä jotenkin relativisoitaisiin. Ja se mun mielestä nyt lähinnä kertoo siis siitä, että me ei päästä pakon totuuskysymystä arvoasioissa. Et meihin on siis rakennettu, se, siitähän se nousee, että me tiedetään, että on olemassa Oikea ja väärä, vaikka sitten voidaan olla yksittäisissä kysymyksissä siitä eri mieltä. Me ei päästä pakoon, todellisuus edellyttää sitä, että on olemassa oikea ja väärä. Jopa sillä tavalla ehkä, että, että parempi, että ollaan niin kuin ikään kuin joku arvo, joka jotenkin ohjaa meitä vähän väärään suuntaan, kuin että antaa kaikkiin kukkiin kukkia, koska anarkiassa sitten niin kuin koko yhteiskunta hajoaa. Ehkä, eli jos palataan tähän sun kysymykseen siitä, että mitä tästä kaikesta niin kuin voi seurata, niin, niin sellainen ajattelu, missä niin kuin jokainen ihminen määrittää oman todellisuutensa, niin siitähän seuraa ensinnäkin tällaisia asioita, että, että, että niin kuin luontaiset yhteisöt hajoaa, koska minä ja minun kokemuksen ja minun itseni toteuttaminen on tärkeintä. Mä voin hylätä mun vaimoni, mä voin hylätä mun perheeni jonkun toisen takia, joka mun mielestä toteuttaa sen paremmin. Ja sitten kun hän ei ole kyllin hyvin palvelemassa muun, niin sit mä hylkään hänen ja menen taas eteenpäin. Ja tämä on täysin oikein. Tällainen. ei tarvitse, eikä pidä välittää, mitä suku sanoo, tai mitä kyläyhteisö sanoo, tai mitä yhteiskunta sanoo, tai joissakin asioissa saa myös näin jopa lainkin kohdalla ajata, että nyt on tärkeää, mitä laki sanoo, kun hän pääsee toteuttamaan itseänsä. Ja tota, siis sehän johtaa siis ihmissuhteiden hajoamiseen. Ja nyt kun ihmisiä on aika iso määrä, ja jokaisella on oma tahto, niin siitä tietysti seuraa väistämättä valtataistelua ja anarkiaa, jos jokaisen pitää päästä oikeasti toteuttamaan, ja käytännössä vahvemmat sitten sortaa heikkoja. Ja lisäksi historiallisesti täytyy sanoa, että siellä missä hyvin vahvasti on viljelty tällaista individualismia, missä on niin kuin ihminen jotenkin atomisoitu, eli eristetty yksilöt kaikista toisista, niin Hannat Aaren totalitarismin kirjassa sanoi, että se on sellainen asia, merkittävä tekijä, mikä johtaa totalitaarisen valtion syntyyn. Että se valtio on silloin, joka hallitsee ihmistä ja käytännössä määrää hänen armansa. Ja silloin individualismi katoaa kokonaan. Eli jos tällä tavalla kärjistetys sanoisi, niin individualismi, kun sitä viedään pitkälle, niin se tuhoaa itse itsensä, se kääntyy itseään vastaan. Niin kuin Arend, nimenomaan 20-luvun Saksasta toteaa juuri sen, että ainakin eliitin tasolla, en, tiedä, en ole historiallisesti tiedä kansan rahvaan parista, mutta eliitin parissa varsinkin tämmöinen... Niin Individualismi, sukupuolimoraalin löyhtyminen pääsi aika urakalla valtaan. Se oli paljon muitakin tekijöitä tietysti, inflaatio ja muuta, mutta se oli yksi tekijä tässä ketjussa, mikä sitten mahdollisti totalitarismin syntymisen. Niin, se on yksi sellainen. Ja se johtuu just siitä, että kun sulla on ole yksilön ympärille jotain muuta turvaverkkoa, johon hän voisi luottaa, niin hän luottaa siihen valtioon. Ja sitten toisaalta ei ole muita, jotka niin voisi tukea sua valtiota vastaan, että valtio sanoo yhtä, niin on muut, jotka, jotka vois näyttää sulle ja auttaa sua siinä, että seisomaan häntä. Vaan sä oot yksin sen kanssa. Sä et voi kuulla muuta kuin sen totuuden, mikä se sillä tarjoaa, koska se on se, on se individi, joka on kaiken ratkaiseva. Ja niitähän on, jotka sitten puhuu tämmöisestä länsimaisesta yhteiskunnastakin, että se jotenkin kehittymässä tämmöiseen pehmeään totalitarismiin, missä siis ei ole, ei ole niin kuin näitä gulag-vankileirejä, minne ihmiset viedään miljoonittain kuolemaan, tai että, että niin kuin valtio, valta selkeästi kontrolloi ihmisiä ja rankaisee, mutta se on enemmänkin tämmöisessä, että niin kuin sosiaalisella medialla ja, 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 yrityksen voimalla sitten ihmisiä kuritetaan, jos ne ei sitten mukaudu tiettyä järjestelmää. Sitä kautta synnytetään sellainen totalitaarinen yhteiskunta, missä ihmisen niin kuin kodin asiatkin tuodaan julkisuuteen ratkaistavaksi. Ja, ja tota, Saadaan se kontrolli. Hmm. Se on aika pelottava kehityskulku. Se on vain esimerkki. Siis, ja se on just siis siitä, että arvoilla on merkitystä. Niillä ei. on jotain seuraa. Se ei ole yhdentekevä, mitä me ajatellaan ihmisestä, hänen merkityksestään. Ja, hmm. ja jos lähdetään tämmöisen ekspressiivisen individualismin linjalle, missä me nyt eletään, niin tämähän on just mikä sitä seuraa. Ei siis ekspressiivinen individualismi tarkoittaa sitä, että minulla on oikeus toteuttaa itseäni julkisesti ja muiden tehtävänä on julkisesti juhlistaa sitä. Se on heidän velvollisuutensa. Eli minä saan pakottaa tietoissa asioissa tietysti. Mutta minä saan pakottaa muut juhlistamaan sitä. Ja pelkästään se, että mä en ilmaise sille tukea, niin se on katastrofi. Se kertoo siitä, että tämä ihminen on vastustaa ihmisoikeuksia ja, ja, hyvyyttä ja kaikkea muuta. Se näkyy aika, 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 kovasti, tuli esille tässä alkuvuodesta, eihän se nyt kauhean kauan aukaa, kun, kun tota, eh, Yhdysvalloissa NHL ja Kekkoliigassa, niin, niin tota, muutamia pelaajia eivät pukeneet päälle ride-paitaa, vaikkapa ää, lämmittely ennen varsinaista ottelua. Ja siis urheilutoimittajat Suomessa huusivat kilpaa sitä, että kuinka nämä ihmiset on niin kuin, pahoja ja petoja, no en sitä sanaa käyttänyt, mutta siis, niin kuin, et, että ei tämmöistä saa sallia missään nimessä. Ja siis huomatkaa, nämä ihmiset ei ole niin kuin vaatineet, että heidän arvojensa pitäisi ehdottomasti, estottomasti luukuttaa viikon ajan koko NHL -sa kaikkien saataville. Ei vaadi käyttämään tiettyjä paitoja sen edistämiseksi tai, tai antamassa rahaa mitään sille, vaan se ainut asia, miten on teet, ne ei laita tiettyä paitaa päälle muutaman minuutin ajaksi. Ne vaativat paitansa mittaista turvallista tilaa itsensä ympärille. Niin, ja Joo. tämä on siis se, että, että, että niin kuin, tämä on niin kuin se suurin ihmisoikeusrikkomustyyliin sillä hetkellä. No, ja siis sehän on, se on just esimerkki tämmöisestä totalitarismista, että sä et saa edes poiketa, sä et saa olla hiljaa, sun mm. täytyy julkisesti olla sen asian puolella. Tässä sulla on ideologia, joka pakottaa tai pyrkii pakottaa sut siihen ja jos sä et siihen ryhdy, niin sua yritetään rangaista ja siis valtio ei laita sua vankilaan, vaan sitten nyt pyritään saamaan siltä että joukkue potkaisee sut pihalle, sä menetät maineessa, että sä enää pääset pelaamaan jääkiekkoa menetät tulonhankintamahdollisuudet ja muut sellaiset, että sinut marginalisoidaan yhteiskunnassa. Palataan tuohon kysymykseen äh, siitä, että tota, äh, sanoin, että on muotia sanoa, että äh, jokaisella ihmisellä on oma totuutensa. Mut joka tapauksessa Paavali kuitenkin kirjoitti jo 2000 vuotta sitten, että jokainen ihminen omassa tunnossaan tietää kyllä, mikä on oikein ja väärin. Ja, ja, tota, Mitä sä reagoisit tähän, että tota, ihmiset sanovat, että to, jokaisella on oma totuutensa? Mutta jos Paavalin väite pitää paikkaansa, niin todellisuudessa he itsekin tietävät, että jokaisella ei ole oma totuutensa, vaan totuus on ainakin moraalissa jaettu asia. Niin, niin tota, miten se tähän? Joo, tota erittäin hyvä ja tärkeä kysymys. Ja, ja tota, tietyllä tapaa vaikea kysymys. Me veikkaan, että kristittyjäkin, tai tiedän, että kristitty ajattelee vähän eri tavalla, tavalla tämän äärellä. Mutta jos mä lähden omasta näkökulmasta rullaamaan auki jonkinlaista vastausta, niin niin ensinnäkin halusin nostaa esille J. kirjan Tätä emme voi olla tietämättä, jos nyt oikein sen nimen muistan. Niin tota, hän tekee siinä eron tämmöisen pinta ja syvä välillä. Ja hänen ajatuksensa on siis siinä, että pinta tunnon tasolla, niin, niin se on niin kuin, missä ilmenee nämä eri eriävät käsitykset siitä. Ja, ja, ja silloin me voidaan ajatella, että me ollaan eri mieltä. Mutta sitten kun mennään katsomaan jotenkin syvä eli eli... Ei katso sitä jäävuoren huippua, vaan mennään katsomaan sitä varsinaista jäävuorta siellä alla, että mitkä on ne juuret, mistä ne asiat nousee, niin, niin siellä aletaankin olla paljon enemmän yhtä mieltä kuin aikaisemmin on ajateltu. Mieleen tulee myös C.S. Lewis, kristitty kirjailija ja, ja, ja filosofi, joka ää, tämmöisessä, sitä ei ole suomennettu, mutta semmoinen kirja kuin The Abolition of Man tai ihmisen hylkääminen tai jotenkin... Niin kuin Turhentaminen tai hävittäminen, miten sen kääntäisi englanninkielisen sanan, niin, niin hän argumentoi siinä kirjassa tämmöisen eh, yleisen moraalisen tiedon puolesta. Hän siis ammentaa eri lähteistä, mistä hän näkee samoja moraalisia periaatteita. Ja siis meidän kristillisessä perinteessä niin kuin, tavallaan siinä on kaksi asiaa, joiden yhteensovittaminen on se, mikä tuottaa meille sitä erimielisyyttä ja hankaluutta. Ja se on siis nämä puolet, että yhtäältä, Jumalan laki siis kymmenen käskyn muodossa tai kymmenen käskyn niin kuin periaatteiden muodossa on kirjoitettu meidän sydämiimme. Et, et me ei päästä sitä pakoon niin, että kun tuomiopäivä tulee, niin kukaan ei voi sanoa Jumalalle, että mä en tiennyt. Se on täys mahdottomuus, että sun oma Sä tiedät, että joku siellä on kuitenkin ollut sua sanomassa siitä. Ja nyt se toinen puoli on sitten siinä, että, että vaikka sä tiedät, niin sä taistelet sitä vastaan. Että ihminen, ihminen on jotenkin sellainen... Kyllä, kyllähän me huomataan monissa asioissa, että jos meitä arvostellaan jostain, niin me ollaan ensimmäisenä puolustautumassa. Äärimmäisen harvoin sanotaan, että sä oot oikeassa, vaan että sä oot väärässä, tai kyllä joo, mutta tästä ja tästä syystä se oli oikein. Tai itse asiassa sä oot tehnyt paljon pahempaa, eli mitä mä tein, niin sillä oikeastaan mitään väriä, että sä itse syyllistyt siihen samaan. Tai jotkut muut tuolla tekevät jotain paljon pahempaa, tämä oikeastaan aika pientä. Siis kaikilla tämmöisillä tavoilla pyritään niin selittää pois se, se syytös ja tältä tavalla niin päästä pakoon sitä oman tunnon todistusta ja, ja pyritään siltä niin kun tukahduttamaan sen, se, mitä se sanoo ja, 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 ja juurimaan sitä meistä itsestämme pois. Ja kyllähän sitä sitten pystytään aika pitkälle viemään niin, että mm, mä en olisi ihan valmis sanomaan siltä, että jokainen ihminen ehkä tietoisella tasolla varmasti tietää tässä asiassa olevansa väärässä jos raamatun äärellä näen, että se on väärin. Voi olla, että hän on hyvinkin onnistunut tukahduttamaan sen, mutta, mutta, hän voi, joutuu tekemään sen työn niin, että ainakin tietoisella tasolla hän joutuu sen tukahduttamaan. Mutta että se kyllä sitten nostaa päätään, ja tähän on sellainen, minkä se Baditsevski myös sanoi. Minusta se on erittäin hyvä pointti siinä kirjassa, että, että meidän ei tarvitse ikään ihmisille sanoa, että, että juubas eipäs jossain kysymyksessä. Mä voin katsota, miten hän elää ja sanoa, että näetkö, että kun sinä teet tolla tavalla tai sanot tolla niin sä osoitat, että sä tiedät, että se on oikein tai väärin. Eli ihmisen oma elämä kyllä todistaa sen asian puolesta sitten jossain vaiheessa. Yksi hauska esimerkki tästä, niin kuin, että miten me se tavallaan se kuitenkin on siellä, niin, niin tota, olin vetämässä rippikoululeiriä yhden nuorisotyön ohjaajan kanssa, ja hän oli tosi taitava siinä. Ja tota, meillä oli aiheena kum, kuudes käsky, Joo. joka on se yksi... Miinakenttä. Miina mm. <laughs> Aika iso miinakenttä. Ja, ja tota, hän, no, se meni vähän miten meni. Ja ryhmä oli omalla tavalla tosi kiva ja, ja, tosi haasteellinen myöskin. Ainakin itse koin sen semmoisena. Mutta hän osasi tosi hyvin aloittaa sen tilanteen. Hän siis aloitti kysymällä, että... Että kertokaa nuoret tai miettikää hetkisiä, että miltä maailma näyttäisi, jos kaikki eläisi kuudennen käsky mitä he vastasivat? Ei ne vastannut mitään, no. mutta silmät suureni. Eli siis heistä näki sen, että ne tajusivat, että jos tämän käskyn mukaan jotain aika paljon parjataan, jos se mukaan elettäisiin, niin tämä maailma olisi aika paljon parempi paikka. Ei hmm. sitten paratiisi tulisi siellä aika monta muuta käskyä. mitä voi rikkoa, mutta jos me onnistuttaisiin siinä, niin aika moni asia olisi paremmin. Ja se oli siis merkki siitä, tai esimerkki siitä, että kyllä se on kyllä me voidaan, se on kirjoitettu sinne, me voidaan aavistaa se. Ja siitä ehkä päästään tämmöiseen aika isoon teemaan, mikä mun mielestä meille kristityille on, on, on haaste ja tehtävä, ja se on pyrkii jotenkin selittämään ja ehkä ennen kaikkea kertomaan, ää, siis omakohtaisen kokemuksen kautta tai erilaisten kertomusten ja esimerkkien kautta, miten tämä Jumalan laki on elämänlaki, eli miten se kymmenen käsky on hyvän elämän puolella, miten se on sinulle parhaaksi ja sinulle siunaukseksi ja sulle avuksi ja miten se on sellainen, miten siinä ikkunassa ihmiselämä pystyy kukoistamaan ihan eri tavalla kuin jossain toisessa. Koska tämän osin, niin kuin tämän, tähän moraalikysymykseen liittyy tämä, että se relativisointi nousee osaksi siitä, että kun se nähdään pahana ja vääränä myöskin. Että se ei ole vain pelkästään, että mä haluan nähdä sen pahana väärään, koska omatunto sanoo, että se on tuolta, mä haluan toimia omatuntoa vastaan, se täytyy tukahduttaa. Ja kun tuolla tuommoiset sanoo tuolta, se herättää mun omatunnon, mun täytyy vajentaa heidät. On siinä monenkin elementti olemassa tässä keskustelussa. Mutta, mutta, sitten on myös se, että kun tarpeeksi kauan kerrotaan, että se on paha ja väärinä ja tuommoinen, niin ei pysty kuvittelemaan, että miten se olisi hyvän puolella. Ja tämä on se, mikä haaste meille kristityille sitten tulee, että miten me, osaisimme sanottaa tämän kymmenen käskyn ihmeellisyyden ihmiselle, että hän tajuaa ja se maistaa sen oikeasti, että tämä on hyvän puolella. Koska silloin me ollaan niin puolivälissä voittaa. Aina. Se rippikouluesimerkki todisti jo tässä. Se on siis mahdollista melko yksinkertaisestikin. Tulkitsen sen tilanteen sillä tavalla, että se hetkeksi se pinta-omatunto väistyy, joka ehkä vastusti tätä syvää omatuntoa mm. ja sai niin kuin syvää omatuntoa. Eli se Jumalan oma elämän laki, joka sillä sydämessä tavallaan toisilla on, niin se sai hetken siinä hengittää. Joo, kyllä. Se niin kuin, yhdellä kysymyksellä, muutamilla sanoilla, niin, niin se tuli esille. Se ei siltä olla vaadi niin kuin, kauheasti, mutta se, se vaatii tietysti sen taidon, että sä osaat jotenkin niin nostaa esille että se, näet, tulee se myönteinen puoli. Mm. Kun mä tällä niin kuin, tavallaan ajan sitä takaa, että jos miettii itteensä, niin kuin pastorina tai raamatun opettaja, niin kuin käskyt tulee niin helposti käsiteltyä. Kun se, se niin teologisesti t lakia ja laki paljastaa, mitä synti on, ja sit se on niin kuin siis tämmöistä vasarointia, niin, niin. kovan oman tunnan rikkomista, mitä Jumalan sana toki tekee, ja, ja se on ikävää ja se näyttää synnin todelliseksi. Mutta kun se on, sehän on osa tätä luotu todellisuutta, se on Jumala tehnyt meidän hyväksi, et, et siinä mielessä siinä on niin tämmöisen ensimmäisen uskon kappaleen Onko vähän liikaa sanottu, mutta tietyllä tapaa laki ensimmäisen uskon kappaleen puolella on niin kuin evankeliumi, koska se kertoo, että on olemassa Jumala, joka tietää, mikä suudun on hyväksi, ja kun sä tältä toimit, niin luomakunta kukoistaa. Mm. Ja, ja tämän tota, niin viehättävyyden näyttäminen, niin tämä on sellainen yksi iso tehtävä meille kristittynä tässä ajassa. Mä luulen, että tämä maailma tarttisi kuulla sitä viestiä paljon enemmän kuin mitä me nyt osataan kertoa. Homma on siis melkein puoliksi tehty meidän ja me, niin kuin tavallaan meidän puolestamme tässä viestinnässä ainakin, mutta mistä sitten löytää viimeinen vastalääke niin kuin totuudesta luopumiseen tai ainakin semmoisiin luopumispyrkimykseen, jos se nyt lainkaan on mahdollista, mutta tota, mikä semmoinen paras vastalääke olisi sun mielestä? Siis luopumiseen? Niin, totuudesta luopumiseen. No, jos henkilökohtaisella tasolla niin raadollinen rehellisyys itsensä kanssa auttaa hiukkasen me ollaan äärimmäisen kyvykkäitä huijaamaan itseämme näissä asioissa. Ja tota, siinä suhteessa niin, niin täytyy olla tosi rehellinen omien motiiviensa kanssa. Aivan liian usein kristinuskokritiikki tai Jumalan torjumisen takana on, on omat moraaliset valinnat, jotka sitten naamioidaan tämmöiseksi uskontokritiikiksi ja sillä niin kuin oikeutetaan se. Ja siinä pitäisi olla paljon rehellisempi. No toinen asia, mitä me tarvitaan, on sitten jonkinlainen peili ympärillemme. Ja siinä voi tietysti mennä kysymään ihmisiltä, jotka asuvat minua, jotka ovat minua erityisen lähellä, että missä asiassa mun täytyisi korjata itseäni. Sitten voi testata sitä, että onko kykeneeksi kuuntelemaan, koska se, sehän myös ohjaa sitten siihen totuuteen, mistä tässä on puhuttu. Ja Siellä voi tulla epämieluisia totuuksia. Epämieluisia totuuksia voi tulla osata ottaa vastaan, vaikka ei. No sitten jos haetaan vielä terävämpää peiliä, niin sitten tietysti raamatun sana. Ja sieltä ehkä pariksellaan Jeesus Kristus itse hänen elämänsä ääressä katsoa sitten, että miten se valo osuu omalle kohdalle. Ja antaa sen sitten olla niin kuin siellä, siellä valaisemassa. Sinänsä, mä en tiedä miten tämä nyt, onko se nyt oikein hyvin sanottu, mutta niin kuin isossa mittakaavassa niin totuus voittaa aina että vaikka yksilö pystyisi oman elämänsä aikana ehkä loppuun asti paita sitä, toki kuolema ja kuolemassa sitten tulee ihan selväksi, että ei me voida viedä täältä mitään mukana, ja kuoleman jälkeen tulee niin kuin tosi todellisuudeksi se, että olemme kaikki suolentoja. Mutta siihen asti ehkä yksilö voi, voi paita, mutta jos niin kuin isossa kuvassa katsoo, niin, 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 niin ää, kun totuus on rakennettu tähän todellisuuteen, niin, niin, sä et saa omenaa tippumaan ylöspäin, vaikka kuinka, sä voit heittää se vaikka kuinka korkealle, niin se tulee sieltä alas. Eli sä joudut tekemään tosi paljon hommaa sen eteen, sä niinkään voit kuvitella, että se nousee tuonne itsestään. Se tulee joka tapauksessa siellä. Ja, ja siltä olla mä ajattelen myös tästä maailmasta, missä me eletään, niin vaikka se ikään kuin antaa periksi, niin se heittää meitä jo nyt ja joissakin kohdissa heittää aika rajusti jo takaisin. Että me ei päästä pakoon sitä totuutta. Meidän on mahdotonta kieltää sitä todellisuutta. Se on niin kudottu siihen. Nyt kysytään, että no missä asioissa sillä tavalla käy. No ajatellaan vaikkapa ympäristökysymyksiä. Että jos mietitään näitä Ihmisen elämän ja seksuaalisuuteen liittyviä kysymyksiä, missä niin pitää saada tehdä niin kun huvittaa ja kaikki käy niin kauan kuin ketään ei vahingoita, niin luontokysymyksissä tulee hyvin selväksi se, että on olemassa musta ja valkoinen ja, ja täytyy kieltää itsensä ja muuta sellaista. Siinä siis todellisuus on puskemassa takaisin ja se on vain ajan kysymys, mä luulen, ennen kuin se valuu näihin kysymyksiin myös, koska ne on ihan selkeästi yhteydessä toisiinsa. Muuten me joudutaan elämään tämmöisessä jaetussa todellisuudessa ja se johtaa skitsofreniaan. Ellei muuta sinne antaa kristitylle mahdollisuuden kertoa, että miten me saadaan paketti kasa, Ei tarvitse jakaa näitä kahta asiaa erilleen toisistaan. Että Jumala kyllä pitää huolen totuudestaan. Mikä se oli puolestaan ne evankeliumilla on tässä? Siis, ihminen, kun tulee niin kipeitä totuuksia, joita ihminen ei välttämättä halua edes kuulla, niin mahdollistaako evankeliumi kenties, kenties kuulemisen jotenkin? No evankeliumi, eli sanoma Jeesuksesta meidän rikkomustemme velanmaksajana ja meidän pelastajanamme, niin, niin tota, niin se on sillä tavalla ratkaisevassa roolissa tässä totuuden tuntemisessa, että se mahdollistaa totuuden tuntemisen, kun on tieto siitä, että on anteeksi anto. Eli, eli yksi haaste niin kuin totuuden, siis oman, totuuden omasta itsestä nimenomaan sen ikävän totuuden tuntemisessa on se, että kun me ajattelemme tai me, me toimimme sen mukaan, että äh, rakkaus on ehdollista. Ja, ja jos minusta paljastuu pimeyttä, niin toiset eivät hyväksy eikä rakasta minua. Ja nyt evankeliumi sanoma on siinä, että Kristus rakastaa sinua, vaikka sinun sydämesi on ihan läpimusta. Niin siitä seuraa se tilanne, että Kristuksen kädestä kiinni pitäen sä uskallat katsoa sinne kaivoon ja nähdä a. kuinka likainen se on ja b. kuinka syvä se on ja c. kuinka kovaa se vetää sua. Siis ihan oikeasti nähdä se ja sä silti kestät sitä ilman Kristusta, niin sä menisit sinne. Siinä olisi mitään toivoa. Se johtaa sut epätoivoon, se johtaa sut lipienemmän tuhoon He, henkisestikin. Niin, niin, tota, sen takia niin tämä evankeliumi on sillä että se mahdollistaa sen rehellisen itsensä kohtaamisen. Minusta jotenkin aivan fantastinen esimerkki tästä on, on tota, semmoisen edesmenneen ruotsalaisen piispa Bujärtsin kirja Kalliopohja, jossa kerrotaan ihmisen kamppailusta uskon ja anteeksi antamisen välillä, niin, niin, niin jotenkin se yksi kirjan niin iso opetus on siitä, että kun ihminen jotenkin ensimmäistä kertaa jotenkin oivaltaa tämän evankeliun ihmeellisen todellisuuden ja, ja, ja tulee uskoon, jos käytän tämmöistä vanhaa ilmaisua, niin, niin, tota, ja jotain elämässä muuttuu, niin, niin sitten se usko on sitten kasvua siinä, että jonkinlaisen ikään kuin henkisen konkurssiin päätyy siis sillä tavalla, että kun mä luulin, että mun ongelma oli vain yksittäiset tekosynnyt ja sanat, ne mä sain pois. Mutta sitten siellä onkin tämmöinen niinku syntiturmyksen peruskallio, jota mä en pääse koskaan pakoon. Ja sen äärellä sitten, niinku sen pystyy A kohtaamaan ja B sen äärellä on toivo siinä, koska tätähän varten Kristus tuli maailmaan. Ei vaan niiden asioiden takia, mitkä mä saan korjattua, vaan niiden takia, mitä mä en saa enkä pysty ja osa minua ei halua korjata. Niin tällä tavalla evankeliu on siis niin kuin aivan ratkaisevassa roolissa siinä, että me pystytään kohtaamaan totuus itsestämme. Ja, ja san, ehkä lisäisi että totuus toisista. Et kyllähän mä ajattelen, kyllä mä ajattelen siis sillä, että jos mä ihan oikeasti pystyisin näkemään, niin kuin Jumala näkee jokaisen vastaan tulevan ihmisen sydämeen. Ja vähän mitä siellä liikkuu ja mitä kaikkea siellä on. Niin en mä pysty semmoista ihmistä varmastikaan niin kuin rakastamaan tai jotenkin niin kuin kohtelemaan hy hyväksyvästi ja armeliaasti. Että kyllä mussa on joku sellainen puoli, joka vuutaa oikeutta semmoisen ihmisen kohdalla. Mutta Jeesuksessa, Jeesuksen tähden pystyn siihen. Tai siis hän pystyy minussa, kun minä olen sanonut näin paljon anteeksi, mä pystyn hänelle antamaan anteeksi. Että mä pystyn kohtaamaan sen ikävän totuuden, ei paitsi itsestäni, vaan myös toisesta. Ja jot vielä saa jatkaa tätä pitkää juoksua, niin tämä totuushan on myös sellainen, että, että kun se muuttaa ihmisen. Ja tarkoitan siis sitä, että, että ihan todellisia asioita voi jäädä taakse, mitä aikaisemmin painolastina elämässä. Et Jumalahan ei ole sellainen, että hän rakastaa sitä, joka on rakastettu, vaan hän rakastaa sitä, joka ei ole rakastettu. Hän tekee sitä rakastettavan. Ja tota, hän, hän, siis pystyy ihmisen sisältäpäin käin ihan todellisesti muuttamaan, vaikkei me aina sitten hedelmää nähdä ja se voi jäädä meidän miestä kovin vaillenaiseksi. Niin tavallaan se iso muutos, mitä me toivotaan, tavoitellaan, niin se on evankeliumissa koska se on sen Jumalan voima, jonka kautta hän tekee työtä meidän elämässämme. Et siinä on niin kuin myös havaisi sellaiseen kuin miellyttävään totuuteen, sellaiseen niin kuin totuuteen, joka kestää valo, jonka kanssa ei taatte kokea häpeää eikä syyllisyyttä. Et kun on ihan, identite ihan eri identiteetti Jeesuksessa, joka peittää sen kaiken, mikä minussa on, mutta sitten myös se, että hän tekee uudeksi luovaa työtä, joka kerran kuoleman jälkeen sitten astuu täydellisesti esiin siinä ylösnousemuksessa josta Uusi testamentti paljon puhuu. Hyvä, tähän ei voi muuta sanoa kuin, että aamen. Tota, käykää tsekkaamassa apologia tiedot on paljon siellä lisää luvassa. Kiitos Vesa. Kiitos, kiva olla täällä.